ollaan täällä Glorian takahuoneessa ja nyt mulla on vieraana täällä Andre Wikström. Ja Andre on ilmeisesti ottanut oman lakimiehensä mukaan. Joo, tää Roffe Jägerhun. Okei, hyvä. Andre, sä oot tehnyt stand-upia muistaakseni oikein yli 20 vuotta. Joo. Miten stand-up on muuttunut? Tai sun stand-up on muuttunut tämän 20? Okei, hetki, mä pitää vaan kysyä. Mä en voi vastata siihen kysymykseen. Okei. No miten sä oot tehnyt muissa Pohjoismaissa myös tosi paljon, niin kuin Ruotsissa ja sä oot tehnyt Islannissa, onko tehnyt Norjassa? Joo, ja Tanskassa. Tanskassa, kaikissa? Joo. Okei, miten ne eroavat Suomen stand-up-skenestä? Joo, en voi vastata. No mihin sä voit vastata? En voi vastata ollenkaan kysymyksiinne. Okei. Se on pieni krapula, että se voi liittyä siihen kanssa.